Karjalan rockin Grand Old Man Santtu Karhu on omalla musiikkitoiminnallaan tiennäyttäjä ja inspiraation lähde monelle Karjalassa ja Suomessakin asuvalle ja asuneelle. Hänen tekemänsä musiikki on monipuolista ja karjalankielisissä teksteissään on sanomaa. Hänen panostaan karjalankieliseen kulttuuriin arvostetaan. Santtu Karhun monet sanoitukset kuvaavat elämää karjalaisen näkökulmasta, kertoen sen historiasta ja nykyajasta. Elämää, jossa on paljon kaunista, mutta myös epäkohtia, vaikka muille jakaa. Niinpä Santtu ottaa kantaa kipeimpiinkin asioihin. Osa on Santun omanlaatuisessa väkevässä huumorintajussa, jossa löytyy sarkasmia, pilkkaa ja ivaa, välillä mustalla huumorilla höystettynä. Voimakiehjoin, sit nurmel magain, sit nostun muas päin, se vähän rabain, portahat potkain, sit lavvat kiskoin, siellä vinkasen, tai pihal viskain. Oi, oi, oi. 35 vuotta kestänyt Santtu Karhun ura on alkanut perestroikan aikana 80-luvun puolivälissä ja jatkuu edelleen. Santtu on syntynyt Vienan merellä Belomorskissa, vaikka hänen juurensa vievät Aunuksen Karjalan Vielijärven Jyrgilään. Karjalan kielen hän on oppinut mummoltaan. Karjalaisena sekä muusikkona laulujen tekijänä hän otti ensimmäisenä äidinkielensä tarjoamat mahtavat mahdollisuudet käyttöön ja aloitti 20-vuotiaana pitkän tien musiikin parissa. Venäläinen ja länsimainen rock tapasivat hänen tuotannossaan karjalaisen kansanmusiikin ja runouden, johon hän tutustui soittaessaan mandoliinia Petroskoin yliopiston kansanmusiikkiyhtyeessä. Santtu uskalsi ensimmäisenä Venäjän Karjalassa laulaa karjalaksi rock-musiikkia, jota hän itse säveltää. Se oli valtavirrasta ja trendeistä poikkeava teko. Karhu aloitti sepittämään omia sanoituksiaan opiskelemalla runoilemisen salaisuuksia muun muassa Vladimir Brendojevilta, jonka runoja hän muutti lauluiksi ensimmäisissä kappaleissaan vuoden 1987 paikkeilla. Vuonna 1988 Santtu Karhu kutsuttiin esiintymään suorassa TV-ohjelmassa TV-sillassa Petroskoi Helsinki. Silloin häntä kuultiin ja nähtiin koko Suomessa. Hänen karjalaksi laulama kappale herätti kiinnostusta. Tottu todistuneitties, kieldy tahkota hyvin. Etsijöi sydämessä ei saanut hyvän kylen. Eli vähän jäi. Moisi miehi, et maltettas astua oikein päin. Kielen surmaus sanottas myöstäin. Moisi, harvoi vai, elojas näin. Täällä Petroskoi, kello on 15.15. Hyvää päivää, hyvät kuuntelijamme. No, minä думаю, moisella tavalla rockmusiikki voisi viedä oma puole nykyään meidän nuorisoa. Ylen harva nykyään nuoret kuunneltaa folkloraa. Puoksun baise hyvä kaikin kuunneltaa rockmusiikkoa. No, minä думаю, tämä on paras keino meidän karjalan kielen nostattamiseksi. Onko Estoniassa on omaa musiikkoa? Mitä he
meille ei musta voi olla. Karjalan radio Petroskoista kertoi aloittelevasta karjalaisrokkarista. Sama ohjelma päätyi lopulta myös Suomen Yleisradion aalloille. Ohjelman noteerasi Helsingin Sanomatkin pienessä arvostelussaan. TV- ja radio-ohjelma sekä lehtijuttu huomattiin pienessä helsinkiläisessä Eino-levyyhtiössä, jota pyörittivät muusikot ja kansanmusiikin moottorit Heikki Laitinen, Hannu Saha ja Vesa Kaartinen. Levyjen julkaisu oli silloin 1980-luvun lopussa Neuvostoliiton aloittelevalle yhtyeelle melkein mahdotonta. Digitaaliajasta ja internetistä silloin kukaan edes tiennytkään. Onnenpoikia olivat ne, jotka saivat jotain nauhalle kotikutoisissa studioissa. Se oli Neuvostoliiton ajan underground-meininkiä. Musiikki levisi kelanauhalta toiselle. Keväällä 1989 Santtu Karhu, taiteilija nimen ottanut Aleksandr Medvedev, matkusti ensimmäistä kertaa ulkomaille, Suomeen ja Helsinkiin, jossa äänitti 2 lauluaan tulevaa ensimmäistä single-levyään varten. A-puolelle otettiin laulu Musta skois, Santun tiritys karjalan kielen nykytilasta. Mukana äänityksissä oli Helsingin Sibelius Akatemian kansanmusiikkiosaston opiskelijoita. Santtu itse soitti kitaraa ja lauloi. Single Musta skois julkaistiin Suomessa jo samana vuonna. Tämä oli pitkän uran alkua, hyvä startti Santun lukuisille Suomen vierailuille ja kiertueille. Sinä harjavuit sukkii pitämään. Nuorten vanhat vain vahnottuu. Vahnus on tulemaas, ja ei ulos mietitty. Sinun pitkät taukot sun huoristuu. Varaitto, silmät väsyneet. Ken voi sytyttäs, silmi hyvenyö. Net avun vakitaa päivätyö. Kehen löyäsen, sinun laidottoman ääneen. Luottaako sitä tiimeni vai kaivoon? Syksyllä 1989 Santun ympärille muodostui yhtye, jolle hän antoi provokatiivisen nimen Talvisovat. Ja vaikka vaietusta talvisodasta juuri silloin alettiinkin saada Neuvostoliitossa totuudenperäisempää tietoa, yhtyeen nimi viittasi kuitenkin karjalaisen sanaan talvivaatteet. Ilmiömäinen Talvisovat sai pian hyvinkin julkisuutta petroskolaisessa mediassa. Kutsu ensimmäiselle ulkomaan kiertueellekin oli saapunut. Juminkeko-säätiön edeltäjä Kuhmon kulttuurikornitsa kutsui bändin 1,5 kuukauden pituiselle kiertueelle, johon sisältyi monta festivaalia ja klubikeikkaa. Tuli uusia tuttavuuksia ja kontakteja. Talvisovat, se on jo pitkä tommonen juttu, että sitten kokoonnuttiin vuosi sitten ja se oli muistaakseni 50 vuotta sitten sen jälkeen kun talvisota muuten päättyi. Mutta karjalaiset talvisovat, se on talvivaatteet ja kun ollaan filologia lähes kaikki, sitten tehtiin tommonen sanaliikki talvisovat ja se on talvivaatteet, take it easy. Santtu Karhun Talvisovat yhtye äänitti 1990-luvun alussa vielä 2 singlelevyä Eino-levyyhtiölle. Ne olivat Santun kappale Airotoi Vene sekä Aunuksen Anja, joka oli rockiversio vanhasta sodan aikaisesta suomalaisiskelmästä. Talvisovissa on vuosien aikana esiintynyt kymmeniä petroskolaisia muusikoita.
Musiikki muuttui alkuvuosien hevistä akustisempaan suuntaan. Tyyliltään se vaihtelee rock'n'rollista balladeihin ja reggaestä countryin. Yhdistävänä tekijänä ovat Santun karjalankieliset tekstit ja karismaattinen matala ääni. Talvisopien toisena vakiojäsenenä on kitaristi Feodor Astasov eli Fedja Setä. Multi-instrumentalisti Santtu tarttuu välillä kitaraan tai mandoliiniin sekä syntikkaan ja melodikaan. Kahdestaan Santtu ja Fedja julkaisivat omakustanteen Pahoin Brihoin pajatukset 90-luvun puolivälissä. 2000-luvun alussa alkoi Santtu Karhun monivuotinen yhteistyö oululaisen Hot Igloo-levyyhtiön kanssa, jonka tuottaja Jyrki Raatikainen toimi myös yhtyeen keikkamyyjänä. Vuonna 2003 julkaistu Hyvästit Karjala sisälsi sen kauden keikkasetin vakiokappaleita, kuten Regi Pajo, Armoittoman lapsen uni, Chibi Chibi linduine, Keltainen kuu ja muita. Keikkojen määrä vain kasvoi ja kiertojen elämä maistui. Entiselle armoittaman lapsen uni, kovan osan alusille on pieluksettaa. Arvo on pohjan tuules, vie vähem arvoa enimmäis. Orajus perhees, lapselopas huies, viha aios mieles, kivi on käis. Santtu Karhu ja Talvisovat yhtyeen albumit Terve Petroskoi vuodelta 2006 ja Allus oli muna vuodelta 2009 sisälsivät jo aivan uutta kunnianhimoista materiaalia. Kaikki laulut olivat Santun säveltämiä ja sanoittamia ja koko bändin sovittamia. Talvisovat kiersi Suomen keikkapaikkoja, esiintyi myös Ruotsissa, Virossa ja Espanjassa. Keikkojen lomassa kuvattiin myös dokumentti Karelian Rocker. Nykyään Santtu Karhu asuu syntymäkaupungissaan Belomorskissa Vienanmeren rannalla. Uusia kappaleita syntyy pikkuhiljaa hänen kotistudiossaan. Muutama vuosi sitten päivän valon näki Santun ja Fedja Sedän akustinen duo-levy Elektro Sampo. Santtu Karhun tekstejä on julkaistu oppikirjoissa ja runokokoelmina. Hänen musiikkiaan soitetaan ja kuunnellaan kaikkialla, missä vain karjalaisia asuu. Myös Karjalaa taitamattomien mielessä karjalainen rock yhdistyy ennen kaikkea Santtu Karhun nimeen molemmin puolin Suomen ja Venäjän rajaa. Toivomme taiteilijalle inspiraatiota ja uusia tekstejä ja kappaleita. Minä vallastan tulisen hevon, koivuisen korjaisen pede. Joudun unohtamaan metsän levon, hevon rakaisen armahautuon. Pajua jorkotaan uusvaisen metsä, korti kajahtaa loittoisel torvel.
Ajan päiväise päin osanet jo, hevon rakaisen armahaulua. Kullen loittonsa koison koski, hevon vallais valuu jo vaski. Sinäkin rinnuksis tippuu, konsu ohjoan armahaulua. Hei, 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 hevoinen on kirkkei. Hai, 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 juoksoo naimoiva päin.